No niin, tässä tulee pikkuinen vinkki teepaitojen säilyttämiseen laatikossa. Elikkä toivottavasti tää nyt onnistuu yhdellä kädellä jotenkuten. Mutta perus käännetään tavallisesti ensin kerran keskeltä. Sitten näin. Puoliksi. Ja sitten tästä 3 kertaa. Tästä paidasta nyt tuli vähän saakelin pieni nyytti, mutta idea on siis kuitenkin tämä. Saa tällä tavalla pistettyä ja sä näet aina minkä sä otat. Ja ne pysyy. Ne hengittää tässä paremmin ja niitä mahtuu enempi kuin silleen pinoon, varsinkin tämmöiseen matalaan laatikkoon. Noin, toivottavasti tästä tuli apua.